kyllähän se on iso osa omaa tietysti niin kuin elämää ja jaksamista ylipäätänsä, että syö hyvin ja syö terveellisesti. Että varsinkin tietysti varmasti tässä meidän ammatissa eli jääkiekkoilijan töissä niin korostuu tosi paljon se, että niin saa tarpeeksi laadukasta energiaa siitä ruoasta, mitä syö. Joo, kyllä se näyttelee iso osaa ja semmoinen, että saa arkeen semmoisen tietynlaisen rytmin ja jatkuvuuden, ettei se ole sitten sellaista, että itsekin, että nyt ajattelee, että syön nyt viikon hyvin ja sitten se vähän unohtuu. Että on tärkeää, että se on pitkäjänteistä ja pitkällä niin kuin katselmuksella sitä rakennetaan. No kyllä se tietenkin aamupala on tärkeä, se alkaa siitä ja se on ennen meidän aamutreenejä tosi tärkeä osa. Ja sitten treenien aikana saattaa vielä joku pieni välipala olla siinä aamun päivällä. Ja sitten meillä on lounas tässä, yleensä syödään tässä hallilla ja porukassa yhdessä. Ja sen jälkeen kotiin, niin iltapäivällä mulla on pieni välipala ja sitten illemmalla kunnon illallinen ja sitten on vielä iltapala ennen nukkumaan menoa. No kyllä saa mun mielestä, että eikä se nyt välttämättä tarvii vapaa-päivä olla, että saa herkutella, että näkisin, että kaikessa ruokailussa ja ruokailutottumuksessa niin sellainen niin kuin yleisesti niin kuin kohtuus ja niin sellainen niin kuin johdonmukaisuus on niin kuin tärkeää, että ennemminkin se, että pystyy niin kuin sen vaikka jonkun sen pienen herkun ottamaan vaikka, no en nyt sano, että joka päivä, mutta niin kuin useammin kuin sitten taas se, että sit niin kuin odottaa sitä yhtä päivää ja mättää silloin ihan hulluna jotain herkkuja. Mä niin kuin näkisin, että ennemmin semmoinen niin kuin kohtuus kaikessa toimii kaikista parhaiten. Suomalainen perusruoka on sellaista, millä ihminen tulee oikein hyvin toimeen, kun tosiaan pitää annoskoot ja niin ne mitä sinne lautaselle laittaa, niin sellaisena järkevänä ja johdonmukaisena, niin se on parasta, mitä ihminen tarvitsee. Joo, ja pitää olla kiitollinen, miten hyvät niin kuin raaka-aineet Suomessa on ruokakaupoissa, että tuoretta ja laadukasta tavaraa löytyy, niin se on hyvä homma.